pieni tekninen odotus ja sieltä tulee Alexander Stubb. Ja mun täytyy ensin, Alexander, sä saat tästä mikrofonin. Mun täytyy ensin kiittää Alexanderia, mutta myöskin sun koko kampanjatiimiä siitä, että on ollut reilu kampanja, tässä ei ollut loanheittoa. Ja itse asiassa suomalainen demokratia perustuu tähän, että meillä on vapaaehtoisia ihmisiä, jotka tekee hyviä kampanjoita. Ja lähetetään lämpimät terveiset myös Aleksin tiimille, heidän vaalivalojaisinsa. Ole hyvä. Kiitos. Kiitos, Tak. Me viime torstaina meidän 56. tentin jälkeen sovittiin Pekan kanssa, että kumpi tahansa tulee ensimmäisenä maaliin, niin tulee ensimmäisenä kakkosen vaalitilaisuuteen. Ja tästä pidettiin kiinni. Ja mä haluaisin kiittää, Pekka, sua henkilökohtaisesti siitä matkasta, mikä me ollaan yhdessä käyty. Me silloin sen särmin takana siellä Ylellä käteltiin ja vähän taidettiin halatakin, että tämä olisi ollut aika paljon kovempi matka meille molemmille, jos me ei oltaisi hyviä ystäviä, jos me ei toinen toisiamme kunnioiteta. Sä oot yksi hienoimmista ihmisistä, jonka mä oon koskaan tavannut. Mä haluaisin myös kiittää Antoniota tästä matkasta. Mä tiedän, että sulle ja Susannille tämä on ollut melkein niin kuin yhtä raju kokemus. Ja mä pahoittelen, että mä oon varastanut sun puolison. Mä oon hengannut sen kanssa enemmän viimeisen puolen vuoden aikana kuin tämän. Mutta erityisesti mä haluaisin kiittää koko tätä joukkoa täällä. Koko sitä liikettä, joka on ollut Pekan takana tämän kampanjan aikana. Mä jollain tavalla ajattelen sitä niin, että me suomalaiset voidaan olla hirmuisen ylpeitä siitä tavasta, jolla me viedään demokratiaa eteenpäin. Mulla on hirveän vaikea kuvitella mitään muuta maata, joka kykenee käymään tällaisessa maailmanpoliittisessa tilanteessa näin reilut, rehdit ja toista kunnioittavammat kisat. Te teitte ihan huikean kampanjan, teidän pitää olla siitä ylpeitä, mutta mä toivon, että me voidaan sopia yhdestä asiasta. Nyt meillä ei enää ole Aleksin tiimiä. Ei ole enää Pekan joukkuetta, vaan meillä on vain ja ainoastaan Suomen joukkue. Alexander Stubb. Onnea koko tältä joukolta, Alex, ja menestystä tasavallan presidentin tehtävässä. Ja mä takaan teille. Me ollaan Pekan kanssa molemmat aina oltu rauhan asialla. Ja mä tiedän, että me ollaan käyty kovia keskusteluja konflikteista ja sodista ja Natosta. Mutta tässä on yksi Suomen historian suurimmista rauhanvälitteistä. Hommat ei kuule lopu tähän. Kiitos oikein paljon. Kiitos, Alex. No niin, hyvä yleisö. Mä otan vielä yksi asia. Tuolla TV-studiossa ja kaupungintalon vaalivaloissa kysyttiin monia kysymyksiä, mikä on hauskin ja mikä on dramaattisin tapahtuma vaalikampanjassa. Ja heti muistin, miten meidän kampanjabussi meinasi viedä yhden tamperelaisen parvekkeen mennessään ja kaikenlaista muuta. Mutta sitten kysyttiin yksi tärkeä asia, meidän kansalaisvaltuuskunnan kokoonpano, jossa on paljon eri alojen osaajia, todella hienoja talousihmisiä, kuten Sixten Korkman ja poliitikkoja, Elisabeth Rehn ja Per Stenbeck ja monia muita. Mutta sitten kysyttiin, että miksi siellä on niin paljon taiteilijoita? Ja tämä on hyvä kysymys, mutta mun vastaus siihen oli ja on se, että taiteilijat aistii aikaa ja tapahtumia tässä maassa kaikkein herkimmin. Taiteilijat kokee sen, mitä Suomi on ja mitä Suomessa tapahtuu ja miltä Suomen tulevaisuus näyttää. Ja mä haluan, että me ollaan erityisen kiitollisia kaikille niille artisteille, taiteilijoille, jotka on tullut kansalaisvaltuuskuntaan, tullut esiintymään tänne meille. Kiitos teille kaikille.